Moro kaikki, tänään me tehdään Crazy Park 1 video. Ja tänään myöskin me tehdään Crazy Park 2, mikä on pikkasen vaikeampi. Mun ekka on tässä 125, niin katsotaan pystymään rikkoa sitä. Tää tulee nopeammaksi pikkuhiljaa, hei. Ei oo vielä niin vaikeeta. Crazy Park 2. Kun mä testasin sitä Crazy Park 2, se tuli aika vaikeeksi silloin. No nyt tää tuli sen nopeammaksi. Tän tavoite on saada mahdollisimman paljon skoreja. Tai siis noita pisteitä tossa sun vasen alakulmassa. Nyt tulee pikkasen vaikeammaksi. Mä en tiedä mikä nää pisteet on, mut kun mun pitää loginnaa. Ei! 173! Mitä? Tässä on Crazy Park 2. Nyt on, kattokaa nyt kuinka nopeeta on niinku verrattuna Crazy Park. Mä kokeilen uudestaan. Mä muistan mun enkka oli tässä jotain 30. Jotain semmoista. Mä kokeilen vaan niinku, että on vaan niin vähän pikkasen vaikeeta. Mut ei niin vaikeeta. Niin. Mä en tiedä monessa yritys, mutta aika. Kattokaa nyt kuinka nopeeta on verrattuna Crazy Park 1. Niinku mitä? Niinku tää on niinku paljon nopeampi. Mä voitin mun enkaan. Tää on vika. Sitten mä lopetan tämän.